Ja mä oon kasvanut tällaisessa 70-luvun tyypillisessä perheessä, missä isä oli rakennusinsinööri ja äiti oli ravintolatarjoilija. Ja minulla on vuoden vanhempi sisko ja vuoden nuorempi veli. Ja 70-luvulla se kasvatus oli hyvin vapaa, että tänä päivänä jos kasvatettaisiin samalla tavalla, niin lastensuojeluviranomaiset olisi varmaan oven takana harvaksi selpeä. Ja silloin oppi pärjäämään tavallaan jo hyvin pienenä, koska vanhemmilla oli omia menoja ja meillä lapsilla omamme. Mutta omassa elämässä se suuri käänne tapahtui 12-vuotiaana, kun meidän perhe hajosi. Meidän isä ja äiti erosivat ja ensimmäinen merkki siitä selkeä oli tietenkin se, että alkoi näkyä niitä vanhempien välisiä ristiriitoja kotona. Ja sitten seuraava merkki oli siitä, kun äidin ja sisarusten kanssa mentiin kesäksi asumaan teltaan Vantaan leirintäalueelle Luukkiin. Ja sen kesän jälkeen ihmettelin tietysti siellä vielä, missä se isä on, kun isä on näkynyt, niin tuli sosiaaliviranomaisesti ja vei lastenkotiin meidät. Ja 12 vuotta, kun se ensimmäinen tunne siellä lastenkodissa on, että missä on isä, missä on äiti ja missä on se mun tavallaan paikka tässä maailmassa ja malli, niin se teki aika voimattomaksi. Meillä alkoi kaikilla sisaruksilla aika nopeasti sitten ne huonot tavat, kun opittiin siellä lastenkodissa ja siinä ympäristössä. Ja se meni jopa niin huonoksi, että oman ensimmäinen päihtymiskokemukseni 12-vuotiaana uutena vuotena päättyi siihen, että minut löydettiin lumihangesta sammuneena ja ensimmäinen humala meillä se johtaa oman elämäni päättymiseen jo siinä vaiheessa. Ja en arvannut vielä 12-vuotiaana, vaikka vannotin itselleni, kun sain alkoholimyrkytyksen, että tuohon piruliemeen koskaan enää koske, kuinka paljon sitä kuitenkin rupesin sitten suorastaan kaipaamaan elämäni. 14-15-vuotiaana me oltiin aika hyviä siinä hommassa ja milloin juostiin kalekassien kanssa poliisiin karkuun ja milloin vanhempia karkuun, mutta me nyt luulimme tietävämme, mitä me haluamme elämältä. Jo ennen kuin täytin 18 vuotta, niin mulla tuli semmoinen käsittämätön kaiherrus tänne rintaan. Se alkoi sieltä 12 vuotta asti ja sitten se alkoi kasvaa vaan isommaksi. Se tuli semmoinen, mitä mä kutsuin mustaksi möykyksi ja ahdistukseksi. Ja se vaan kasvoi ja kasvoi. Ja 24 ikäisenä nuorena miehenä olin jo mielestäni kokenut elämässä kaiken. Mä en enää saanut irti mitään niistä riennoista, mitä mä olin 10 vuoden ajan aika intensiivisesti toteuttanut. Ja se ahdistuksen kanssa joudun vielä semmoisen ikävän tilanteeseen, että mulla tuli erittäin paha tilanne erään miehen kanssa, joka sitten pyrki saamaan minut kiinni ja saada poistettua tästä ajasta iäisyyteen. Ja se pelon kanssa, kun joudun elämään joitain kuukausia, niin mietti elämän suurimpia kysymyksiä, että mikä tämä mun elämän tarkoitus on. Mä en ole saanut mitään hyvää elämässä aikaiseksi. Kaikki, mihin mä oon koskenut, on mennyt rikki. Kaikki ne rakkauden kaipuut ja ne kokemukset, että mä hain, se oli kuin saippua kukaan, aina kun se saapui, se hajosi. Mä huomasin, että en mä pysty rakentamaan mitään pysyvää tähän elämään. Ja siinä kun laskeskelin omia elämän kustannuksia, että onko mä valmis kuolemaan, vai onko mä valmis puolustautumaan ja tekemään jotain isompia asioita, mihin ne luonnostani haluaisi ryhtyä, niin rupesin kuuntelemaan ystäviäni, kavereita Korsossa, jotka olivat kohdanneet tämmöisen hengellisen herätyksen, kuten täälläkin kirkossa ylistetään. Ja eräs henkilö, Jani, oli tullut uskoa aikaisemmin ja hän puhunut aina Jeesuksesta, ei millään tavalla mua koskettanut. Samoin yksi Valtosen Timppa kanssa puhui paljon, hän asui naapurissa ja joka kerta se keskustelu sitten hengellisyydestä kuitenkin johti siihen, että mä lähdin aika tyhjänä pois, vaikka kaipausta enemmän rinnassa olikin, mutta ei saanut sitä jotain, mikä olisi täyttänyt sen ahdistuksen toisella tavalla. Sitten erään kerran, monien mutkien kautta, me menimme, mä kerron lyhkäisesti tämän, se oli viimeinen juhannus tavallaan, minkä mä ajattelin, että tämä elämänmittari menee niin tiltti, että tästä ei selviä. Me mentiin juhannuksena perinteiseen tapaan erääseen leirintäalueelle korsolaisten kanssa ja sinä juhannuksena se riento ei tuntunut ei miltään. Mä muistan, kun me mentiin mun kaverin Jarin kanssa liftillä perästä sinne perjantaina ja pystytettiin omat telttamme, niin mä vetäydyin aika nopeasti omiin oloihin ja
kun alkoi vettä sataa, niin sitä pidempään viihdy sen teltassa yksinäni. Ja mä muistan sen illan ja sen yön. Vesi ropisi teltan katossa ja mä istuin viinipullon kädessä ja kirrosin omaa elämäni. Ja itki ja huusi, että missä sä Jumala oot, mistä ne kaverit puhuivat, että mä en enää jaksa. Ja mä en tiennyt, että mun kaveri kävi samanlaista kamppailua, koska hän ei avautunut, hän ei puhunut sen Jari omassa teltassa. Ja lauantaina aamuna me pakattiin tavaramme ja sanoin, että lähdetään pois täältä, että täältä ei saa mitään irti. Me ei puhuttu toisillemme omista ahdistuksista mitään. Me menimme Korsoon, me saatiin kyyti sieltä taas ja mä menin paikalliseen kapakkaan keskellä päivää sinne ja Jari lähti kotiin, tai niin ainakin luulin. Hän asui nuorisokodissa ja myöhemmin kuulin en sinä päivänä, vaan seuraavana päivänä, että hänet ei mennytkään sinne, vaan hän meni jonnekin kaverin luo, löysi aseen ja päätti päivänsä silloin. Mä kumminkin omat osat toisesta omaa ahdistusta esiin, mä purin sitä sen kaljatuopin ääressä. Ja mä lähdin sitten iltapäivällä pois siitä pubista liftaamaan. Hakunelaan silloin asuin siellä. Ja näin Rekolan, jos jotkut tuntee Korsoa aluetta, Rekolan sairaala, tai PX:n sairaala siellä Rekolassa, sen alueella sellaisia kylttejä, joita vanhoislestadioista oli pystytty tien varten. Siellä oli erilaisia lauseita, että Jumala on hyvä ja Jeesus rakastaa ja niin päin pois. Ja mä sanoin kuljettaja, että jätä mut tähän näin. Mä jään tähän, mä en halua pidemmälle. Ja mä lähdin etsiä sit, missä näillä kylttien omistajat on, ja näin siellä rinteellä juhannusjuhlat. Ja menin sinne nuorisoporukan keskelle, löin lappuni siihen ja heitin rinkiin ja sanoin, että kertokaa nyt tästä Jeesuksesta mullekin. Mä oon nyt ihan tosissaan. Ne kertoi mulle pitkään, ne haki sinne vielä papin ja kaljupäinen pappi oli, en tiedä miksi ne kaikki oli kaljupäisiä, jotka puhuu. Ehkä se joutuu sitten, tukka lähtee pois ajan myötä. Hän puhui tunnin, hän puhui toisen. Ja en mä ymmärtänyt yhtään mitään. Se oli niin vierasta hebrean kieltä mulle kuule. Mä välillä otin päivuudet siinä ja illalla jatkettiin ja sanoin, että tulen huomenna uudelleen, että missä se teidän Jeesus on. Ja menin sinne selvinpäin sitten uudelleen sunnuntaina. Taas puhuttiin koko päivä, enkä ymmärtänyt yhtään mitään. Ja sitten Jani sanoi mulle, että älä mikä luota vielä. Mä ajattelin, että tää on mun osa tässä, että mä en löydä tätä juttua. Ja sitten lähden vielä kerran torstaina hengelliseen tilaisuuteen. Mennään Korsoon, helotaan seurakunta. No torstaina kun tuli, niin minähän tein kaikki ne, kun ei tarvitse lähteä tietenkään. Luonto keksii muita tekemisiä, mutta Jani sai mut houkuteltua sinne mukaan. En muuta koskaan pelännyt niin paljon, en edes aseen edessä, kun selinpäin oli myös hengellisiä kokouksia helluntaa seurakuntaa. Korsossa uskalsi tehdä mitä tahansa, mutta ei sinne kirkko uskaltanut mennä hyvän aikaa. Katteli monesti, ettei kukaan vaan huomaa. No, voitin sen pelon ja mentiin, ja siellä eräs kaljupainen Matti Korjusaari piti puheita ja en ymmärtänyt mitään. Mutta kokouksen jälkeen tämä yksi kynämies tuolta Korsosta, se Valtosen Timo, pysähtyi mut sanoi, että Ilari, mulla on yksi kysymys, älä lähde minnekään täältä seurakunnasta. Mä sanoin, että kysy. Haluatko sä Ilari saada, joka on mun toinen nimeni ja silloin kutsuma nimeni, rauhan ja pelastusvarmuuden? Ja mä sanoin Timpolle, että tossa se on, että mä haluan sen rauhan, mutta en mä sitä pelastusta oikein niin kuin siitä välitä. Sanoin ihan rehellisesti. Sanoin, Timo, mun pitää lähteä perjantaina taas menee, mulla on menoja, ymmärrätkö? Mutta anna sen rauha. Sanoin, sun ei tarvitse tehdä mitään, että se on kaikki tehty, että anna mä rukoillaan sun puolesta. No helluntalaisilla on tapana, on ainakin silloin, en tiedä miten ne nykyään toimii. Onko ne niin aktiivisia siinä asiassa, ne sanoo, että mennään polvilleen ja rukoillaan sun puolesta. Ja sieltä tuli muutama nuttorapää mukaan ja laski kädet mun päälle ja sanoi, että rukoile mun perässä. No siinä rukoilta, että Jumala on syntinen ihminen ja uskon, että Jumala saa olemassa ja Jeesus on sovittanut mun synnit. Ja mä pohdin sydämessä, että no kyllä mä tiedän, että mä oon syntinen ja en mä tiedä sitä Jumalasta niin paljon, vaikka hän rukousvastauksinkin sain tuossa hetkittäin. Mutta haluan mä kokeilla ainakin. Ja sit kun rukoiltiin näin, että rakas Jumala, anna mun kaikki synnit anteeksi. Ja Jeesus Kristus tuu mun sydämeen asumaan. Tee musta uusi ihminen. Ja tietty ystävät, kun mä omalla suulla tämän sanoin, että Jeesus Kristus tulee minun sydämeeni, niin sitten alkoi tapahtua. Ja tämä on se ihme, mitä Raamattu, mitä tämä Jumalan sana tekee.
Täällä on se uudesti syntymisen Jumalan ihme, jota ei voi ymmärtää, järjellä ei yhtään. Jumalan henki vaan tuli jostakin. Ja mä näin ja mä koin, vaikka en nähnyt oikeasti, että tää todettiin se musta kivi. Se valtava isoksi kasvanut musta taakka, jota mä 12 vuotta asti kannoin. Ja se vaan lähti. Mä katsoin vielä muutrukaa sillä, että mihin se meni. Ja sitten tuli valtava rauha. Ylätalas asti. Oliko vettä olisi tullut vaan päälle. Nämä nutturapäät rukollisia vielä silmätkin ja mä olin ihan kauhki, mulla oli hirveä voi olla. Sitten kun lopetin rukolla, mä sanoin Timpalle, että tiedätkö mitä, mä tulin uskoon. Nyt jos on näin, mä oon uskossa, niin mä haluan olla aina uskossa. Ja tätä se Jumala tarjoaa meille. Vaikka meillä olisi kuin epäonnistunut oma elämäntarina, niin Jumala kirjoittaa uuden sivun siihen. Ja kaikkein parasta on se, että se pyyhkii ne vanhat pois. Raamattu sanoo, vaikka teidän syntynne olisivat veren ruskeat, niin minä teen niistä vitivalkoiset. Ja hän upottaa ne meren syvyyteen asti. Ja mä tiesin, että ne kaikki mun pahat tekoni oli anteeksi sanottu Jumalan edessä. Sen jälkeen toki piti selvittää vielä monen ihmisen kanssa niitä rikkomuksia, mutta Jumala auttoi niissäkin. Ja tätä armoa ja tätä rakasta Jumalaa olen saanut seurata vuodesta 1991 lähtien. Ja täällä on tuttuja kasvojakin täällä, jotka asuu naapurissa, siellä on muitakin, että, jotka mulle sitä Jeesusta silloin kertovat, Schwarzit ja asui silloin Kulomassa ja monia muita. Ja kiitän Jumalaa siitä, että Jumala antoi mulle uuden mahdollisuuden. Ja siitä sitten elämä lähti mennä eteenpäin ja rupesin auttaa nuoria, perustin nuorisojärjestön vähän päästä, kävin teologiset opinnot ja rupesin yrittäjäksi sitten, nyt ollaan näissä valtion hommissa. Ja tällä tarinaa mä haluan rohkaista sua, jos sä kaipaat teidän elämässä jotain pysyvämpää, jos sä kaipaat muutosta sun elämää, niin lähesty Jeesusta Kristusta. Hän kyllä auttaa ja hän kyllä tuntee sut. Sun ei tarvii mitään yrittää. Kaikki on valmistettu sen kun astut pöytään vaan.